Joo, nämä unohtu. Nämä unohtu siitä kauppakassista. Näitä oli pilvin pimein, oli vähän alennuksessa 30%. Nämä on jotain, mitähän nämä nyt on, jotain juures näkkileipiä. Viimeksi oli jotain porkkananmakuisia. Mut nämä on erittäin hyviä. 5/5. Kalliitahan nämä on, mitähän nämä maksaa. Melkein 3 € paketti. Nyt nämä oli vähän alennuksessa, niin oli pakko ottaa maistiin. Mutta voin sanoa, että nämä on hyviä. Ainakin oli ne toisenlaiset. Nämä on jotain juuresnäkkileipiä vissiin, mutta yhtä hyvin nämäkin on. Varmaan. Tällaista herkkua.